jotta tämä ei menisi liian vaikeaksi, niin teillä on sitten paitsi tuossa harjoittelukappaleet, voitte aloittaa sitten sen jälkeen, kun on näyttänyt, miten fileoidaan silakka, niin sen jälkeen helpompi aloittaa siitä kilpakalasta. Ja mä näytän tässä vielä tälle ohjatusta tehdä tässä näin. Mä yhden näytän ensin ja sitten mä voin katsoa, kun te teette siinä ohjatusti. Ja sen jälkeen, kun tuntuu siltä, että on valmista, niin aloitellaan tämä kisa. Tämä on aina ennenkin onnistunut, niin miksei tämä onnistunut nyt? Kyllä se onnistuu, oliko näin, että ilmeisesti edustaja Honkasalo on ainoa, joka etukäteen ilmoittanut meistä eilen paikalle, että antaa ilmeisesti mahdollisuuden muillekin. Onko kannustajat valmiina? Tämähän on kannustuslaji, loistavaa. Annetaan aplodit Börjelle ja sitten tietysti meidän osallistujille. Joku heistä on kohta eduskunnan silakkamestari. Mä näytän kahdella tavalla, koska te saatte tehdä ihan käsin fileoimalla tämän silakkafileen tai sitten saatte käyttää saksia tai veitseä. Mutta annan pienen vinkin, että saksilla tai veitsellä se jälki on siistimpää kuin käsin tehden. Eduskunnan kalapäivä menossa ja silakkamestari titteli jaetaan kohta. Se jää sitten ihan itsensä harkittavaksi. Mä näytän ensin, miten silakka fileoidaan käsin. Otetaan ote silakasta ja sormi tuonne niskapuolelle. Puristetaan ja taitetaan päätä alas niin kauan niska murtuu ja vedetään sitä vähän alaspäin, että se jää roikkumaan toi pää tuohon suolen varaan ja sitten otetaan kiinni tuosta suolesta ja vedetään pakettina kaikki sieltä sisältä pois. Seuraavaksi avataan toi kalan maha. Menee tuolla peukalolla nätisti tuosta vatsaivien väliin. Väliin työntämällä sitten peukalolla työnnän munuaisveren tuolta pois tuolta selkärangasta ja sitten painelen. Tämä on tärkeää, että painellaan vähän noita kylkiruottoja irti tuosta lihasta, koska muuten se ei kovin helposti lähde irti. Kun katsotte, niin se rupeaa näkyy, kun ne irtoaa ne kylkiruodot tuosta. Silloin on tehty riittävästi. Sitten irrotetaan tuo pyrstöliha, eli työnnetään peukalo tuonne selkärangan suuntaisesti ja irrotetaan tuo liha tuosta pyrstöön asti, niin että se tulee näkyville tuo selkäranka tuossa. Sitten työnnetään selkärangan alle toinen, tai peukalle irrotetaan se toiselta puolelta toi selkäranka. Nyt se näkyy hyvin, kun se on tässä irti. Ja nyt, kun se on, jos se on riittävän hyvin irrotettu se liha, kylkiruodot tuolta, niin otetaan vaan kiitosta. Siinä se on. Kävisi anatomia oppitunnille, kun se on kylkiruodot vielä kiinni. Ja sitten meillä on tässä valmis puolikas file. Vaikka tämä on käsin tehty, niin silti on sallittua käyttää apuvälineitä. Voi vaikka tuosta vielä ottaa tuon vatsaivän irti tuosta. Ja muutenkin trimmata sitä vähän, ottaa tuosta mahakalvoa veksi, niin hyvä siitä tulee. Ja nyt tehdään toinen puoli teille sitten siihen. Ja se tehdään saksilla. Elikkä otetaan kala, sakset, leikataan pää irti kokonaan. Sitten leikataan tämmönen pikkunen suikale tästä mahapuolelta, jolloin me saadaan jäämään noin vatsaevät siihen suikaleeseen ja saadaan toi terävä talkasuomut pois tuosta mahan alta. Ja sitten taas peukalolla työnnetään kaikki tavara pois sieltä. Niin kuin näette jo tässä vaiheessa, niin tämä alkaa näyttää sen näköisen, kun kaupassa on nämä teratut silakat ja arvatte varmaan ne on koneella tehty. Sitten painetaan taas toi selkäranka irti, kylkiruodot irti ja työnnetään peukalot tuon kylkiruodon päältä pyrstöön asti. Sitten taas tuot peukalot tuon selkäruodon alle ja irrotetaan toi. Ja nyt meillä on tuo pyrstö irti tuosta. Ja mikäli tämä onnistui, otas Mika oikein siitä, hyvä zoomi, niin tämä lähtee nätisti tälleen tämä selkäranka. Ja nyt meillä on tässä kaksi filettä. Ja nämä kun yhdistetään, tulee silakkapihvi. Pikkusen suolaa, pippuria, tilliä, pannulle. Ehkä ruisjauho vielä pihvin päälle. Ei ole mikään sen parempaa kalaruokaa, ainakaan mun mielestä. Ja nyt itse asiassa, jos olette sitä mieltä, että
tämä homma niin sanotusti meni himaan, niin voitte rupea ihan harjoittelemaan sillä yhdellä kalalla. Me käydään tässä Jaanan kanssa katselemassa, kun se sujuu ja voidaan antaa ohjeita tässä sitten. Kerrostahan nyt, mitä on meneillään. Tässä on meneillään nyt eduskunnan silakan käsittelykilpailu. Joku heistä tulee olemaan eduskunnan silakkamestari. Silakan perkaaminenhan on kyllä kansalaistaito ja se on hyvä näiden kansanedustajienkin osata. On hienoa olla mukana osa tällaista. Kuka se oli edellinen mestari? Mikko Kärnä oli vuonna 2019 edellinen mestari ja pitänyt titteliä hallussa ja nyt valitaan sitten uusi. Täällä sanotaan, että Helsingistä ei oikein meinaa kaupasta saada kokonaista silakkaa, niin pitää itse onkin. Sehän kannattaa itse onkia. Sehän kuuluu nykyään semmoiseen yleiskalastusoikeuteen, että se on niin kuin joka miehen oikeudella, että ei tarvitse lupia. Sen kun ostaa siimaa ja virittelee semmoisen silakkalitkan ja menee tuonne sillalle muiden kalastajien joukkoon, niin sieltä saa tota erittäin hyvää lähiruokaa kyllä kohtuullisen helposti. Joo. No miltä se tuntuu? Ei, täällä, miten meillä, joku kysyi mun isältä aikoinaan, että ootko pyytänyt kalaa, niin sanoi, että joo. Tuolta naapurin Maunolta pyysin. On nähnyt perataan, mutta en paljon. Onko sulla paineita, kun puoluetoveri on kuitenkin edellinen mestari? Edellinen puoluetoveri. Oppositiossa kepulaisilla on mitään. Tämän parempaa voisi olla. Mieluummin täällä on kuin tuolla salissa, kun huutamista puhuu. Kyllä, kyllä. Ja se mitä, mistä se veiks? Hyvältä näyttää. Tää on hieno, että oli innostunut. No niin, mä saan, miten sujuu. On se näppärä. Elämäni ensimmäinen kalastaja. Odotuksia ei ole oikeastaan minkäänlaisia. Hyvältä näyttää toi. On se toi keskustelun taso tuolla isossa salissa välillä semmoista, että mieluummin täällä on periaatteessa kalaa. Noin, no kato, nyt lähtee. Sitten se on aika tarkka, että se saa painettua irti se lihan kylkiruoto. Tässä on varmaan puhko ottaa vähän käyttöön. Ja tähän fiksataan hiukan tuosta toi pois ja tuosta otetaan. Mä voisin kysyä. Onko täällä joku semmoinen? Milloin olet viimet syönyt silakkaa? No, itse asiassa eduskunnan ravintolassa ihan, voisiko, ei nyt monta viikkoa aikaa varmaan, mutta liian pitkä aika. No niin, poseeraa. Siihen kuuluu myös 4 vuoden kehumisoikeus, mikäli sattuu voittamaan. Sinne vaan joo. Sinne vaan roskat joo. No niin, katsellaan miltä se näyttää. Mitä Jaana sanoo tästä? Mä oon tässä yrittänyt käydä, jo vähän täällä päin. Tämä näyttää ihan hyvä. Näyttää hyvä. Joo, toi ei ole. Näistä muista. Mitäs nää on? Mitä näissä on? Tässä on tämmönen hauesta ja kuhasta tehty mureki ja sit siellä on kuhaa vielä tommosena visuaalisena palana. On pikkasen paprikaa ja kesäkurpitsaa. Päällä on piparjuuri. Kreemi. Sitten Katja voi jatkaa toisesta tuotteesta. Tässä meillä on muikkuli. Meidän, otetaan uusi. Muikkuli? Muikkuli, muikkupihvi. Mä voin, no niin, okei. Okay. Sinne vaan, kyllä mä kaksi syön. Yes. Sen verran paljastan, että olen jo maistanut ihan todella hyviä. Täytyy mennä tohon. Harri tarttu täkky, että voi seuraa 4 vuotta kehuskella, jos menee hyvin. Villi Harri. Villi Harri.
Onko Kari tämä homma nyt järjestetty niin, että on, onko tämä järjestetty? Onko tämä turvallista? Tämä on turvallista, kun niitä ohjeita, mitä mä kerroin käyttää, että leikkaa aina itsestä pois, jos käyttää veitsiä. Saksilla on vähän vaikea itsensä kyllä, mutta kyllä sekin onnistuisi oikein lahjakas. Paljonko me annetaan aikaa, vaikka nyt aikakilpailu tämä ei olekaan? Käydään katsoa, mikä tilanne on. Joo, 10 minuutin päästä käydään katselemaan, mikä on tilanne, mutta ei ole mikään vielä loppu silloin. Kilpailijat on ilmeisesti valmiita ja tuomaristo on valmiita, joten tämän vuoden eduskunnan silakkamestaruuskilpailu voinee alkaa. Vielä yksi juttu, kysyttiin, että molemmat kalat. Joo, kyllä, käsitelkää molemmat kalat ja me arvioidaan molemmat kalat ja kenellä on molemmat niin kuin virheettömät fileet, niin on lähellä voittaa. Ja kaksi kalaa sen takia, että jos toinen menee vähän huonosti, niin silti on mahdollisuus vielä päästä aika hyvin sijoille. Loistavaa. Ja nyt voimme aloittaa. Paikoillenne valmiina, olkaa hyvä. Ja saa kysellä koko ajan. Ja kannustaa. Kannustaa saa kanssa. Se oli äsken sen verran, miten mä nyt sanoisin, hiljasta, että voi vähän kannustaa. Onko tuttua touhu? Kyllä ollaan ensimmäistä kertaa liikkeellä, mutta just purista vähän enemmän se lähtee. Oletko muikuilla harjoitellut? En ole kyllä niilläkään harjoitellut. Pikku vinkki, koita saada siitä ja tuosta puristettua nuo rintaävät pois kanssa. Kyllä, mä ajattelin, että mä saksilaan. Ota saksilaan, lähtee hyvin siitä. Kerrotko, mitä herkkuja meillä on tarjolla? No niin, eli mulla on tässä pitaleivän välissä tzatziki, marinoitu punasipuli sekä kotimaista haukipileistä valmistettu haukipannupyökkä. Ja tää oli, oliko tämä joku kaupallinen tuote? On ehdottomasti kalatukku Erikssonin. Ja löytyy nämä pienet. Nämä kalapihvit löytyy sieltä. No siis kaikista K-kaupoista saatte tilattua Erikssonin tuotteita, että sieltä saatte. Mun mielestä yllättävän nopeasti, että mä ajattelin, että 5 minuuttia menee varmaan, että alkaa olla ensimmäinen, kun tällä alkaa olla molemmat jo, vaikka on mennyt vajaa 5 minuuttia. Kyllä, tässä ihan hyvä meininki on. Ja kun ajan kanssa ei tehdä, että vaan ihan niin kuin yritetään mahdollisimman siistiä tehdä, niin aina parempi. Ei tule sutta ja sekundaa.
tää epäonnistui tää toinen kyllä nyt ihan täysin. Joo, se meni. Siitähän tulee jo. Siitä tuli tästä ei tullut kuin neljäs. Tästä tuli takaneljännes nyt, sanotaan näin, se lähti sen toinen puolelle. Älä leikkaa turhaan pois sieltä. Ei kun mä en katso, tein nyt tästä tämmöisen persoon. Noniin. Lähti sen toinen puoli sieltä. Noniin. Perkuu tähteiden asen tai paikalleen laittaminen tulee nätisti, niin saattaa antaa lisäpiste. Voisi jotain oppositiosta sanoa, että rehmuu tähteistä, mutta en nyt jää sanoa. Mä kysyn sitten ylipuolueen kanssa, päätetään, mikä on tämä. Tää on ihan suurta. Tää on suurta. Tää on suurta. Tää on varmaan laittaa, että on yksitystä. Mä en härjätellut. Mä en tullut. Laitetaan nää markkia. Hyviä käytänteitä, mitä aina on. Ja syödäänkin sitä uudestaan. Tuossa on papereita, jos putsata. Se on turha väittää, että tässä olisi kysymys millään tavalla leikkimielisestä kilpailusta. Kyllä täällä on sen verran totisia ilmeitä. Heikkinenkin siellä säätää oikein viimeisen päälle. Kotimaista kalahan kannattaa syödä, mutta sitä pitää pystyä sitten myös pyytämään. Sekä että. Täytyy tietysti huolehtia, että silakkakannat myös säilyy myös pitkälle tulevaisuuteen hyvänä. Ja kyllä sitä silakkaa tulisi syödä enempi. Ja itse ajattelen, että mieluummin syödään ihmiset silakkaa, kun syötetään turkiseläimiä. Totta kai merestä pitää olla kokonaisuutena huolissaan, että ravintoketjussa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja silakka on myös muillekin tärkeä laji kuin meille ihmisille. Sä oot Janne kova kalamies ja innokas kalamies itsekin, niin kuuluuko silakka sun kalastusrepertuaariin? Oletko käyttänyt hyväksesi tätä yleistä kalastusoikeutta silakan pyynnin suhteen? No muutaman kerran on ollut litkaamassa matkassa, mutta ei missään nimessä kuulu ihan niihin ykköslajeihin. Mutta tulevaisuudessa sitten kyllä. Mites täällä toisella puolella, minkälaisia ajatuksia on? Silakan syönnistä, sitä syödään kansalaisten keskuudessa ymmärtääkseni pikkusen turhan vähän, voitaisiin syödä enemmänkin, mutta sitten taas toisaalta on uutisoitu silakkakannan taantumisesta. Mitä ajatuksia? No, kalakannan taantuminen ja kalasyöminen, molemmat on tärkeitä, niin kuin täällä toisella puolella sanottiin, että molemmista kannetaan huolta, mutta sitten taas toisaalta kuinka paljon uskaltaa kehottaa ihmisiä syömään silakkaa, kun ministeri Holkeri aikanaan kehotti syömään, koska se on hyvää ja halpaa, niin siitä tuli pian noottiin, mutta siis ehdottomasti kannattaa syödä ja mikä oikeastaan on jäänyt vielä tässä sanomatta itse, kun ympäristövaliokunnassa on, niin myös se niin kuin päätöksenteon ennakoitavuus, eli ei vedet sillä lailla kanta nollia ja sitten taas saakin kalastaa ja täytyisi löytää semmoinen tasainen sääntely, mikä huomioi myös ne kalakannat, mutta myös ammattikalastajien
ammattiharjoittamisen tarpeet, että ei voi yhtäkkiä sanoa, että olkaa vuosi kalastamat ja jatkatte vasta ensi vuonna. Niin, eli toimenpiteiden pitäisi olla molempiin suuntiin loivia, eikä yhtäkkiä. Kyllä, kyllä, ja kehittää niitä menetelmiä nimenomaan, että millä niitä tutkitaan niitä kantoja, jotta saataisiin mahdollisimman luotettava tieto ja sitä kautta se luotettavuus. No miten se kansalainen saadaan sitten syömään enemmän sitä silakkaa? Kai se lähtee jo kotikasvatuksestakin pitkälti, että kotoni opetetaan muutenkin syömään monipuolisesti niin lihaa, kalaa kuin kasviksi, että ei vedet semmoista yksittäistä tai yksipuolista ruokavalioa missään nimessä, ja että lapsillekin opetetaan maistamaan. Itse olen tietysti pienestä pitää tottunut syömään kalaa. Se on oikein. Mites siellä? No niin, tässä alkaa olla kohta melkein jo kaikki sanottu, että helppo yhtyä näihin edellisiin, eli tuota, molemmista pitää tietenkin pitää huolta, että sekä kannoista, mutta myöskin niin kuin ammattikalastajat, niin kuin Petri tuossa toi hyvin esiin, eli tota, sitä on aika vaikea lopettaa vuodeksi ja sitten jatkaa taas sen jälkeen, eli tota, kyllä se ennakoitavuus ja ennustettavuus siinäkin ammattiharjoituksessa kuitenkin pitkästä perinteisestä. Uutisoidaan paljon siitä, että muutenkin on jo vaikea, sukupolvet ei niin kuin jatkaa enää, ja tota, kalastaminen se on aika kovaa työtä, että sillä niin kuin leivänsä saa, niin tällaiset heikennykset tietysti niin kuin entisestään niin kuin varmaan pistää miettimään, että jatkaako enää tai lähteekö jatkamaan sitä perheyritystä. Ja tota, tietysti tämä just, että me saadaan luotettavaa tietoa siitä, että ainakin nyt tässä kohden, niin nyt kun ollaan puhuttu tästä EU-tasolta, niin ainakin itsellä on sellainen käsitys, että se ei oikein perustu kunnolla tutkittuun tietoon, ja silloin niin kuin ehkä olisi kuitenkin pitäisi pitää huolta siitä, että me itse täällä ehkä tiedetään parhaiten, että millainen se kanta on, ja ehkä panostaa myöskin siihen. Niin, mainitsitte tuossa ja useastakin suusta tullut se, että ammattikalastus tai kaupallinen kalastus on haasteiden edessä, mutta tänään on täällä myös puhuttu siitä, että vapaa-ajan kalastuksella on myös iso merkitys sille, että suomalaiset syö kotimaista kalaa. Oikein todella iso merkitys, ja itsekin sitä jonkun verran koitan ehtiä harrastamaan, ja siis tämä silakan pyynti on sillä tavalla, että se on aika tiettynä aikoina aika helppoakin. Meilläkin Salossa päin on tota, tämmöisiä paikkoja kuin Strömman kanava ja tällaisia, mistä varmaan itsekin joskus käynyt, niin tota, sinne kun silakkalitka heittää oikeana aikana, niin tota, varmasti riittää silakkapihviä koko perheelle ja vähän loppusuvullekin. Eli tota, kyllä siihen ehdottomasti niin kuin kannattaa panostaa, ja sitten siinä myöskin vähän mielilepää, kun tota, sitä litkaa heittelee tai mitä tahansa viehettää. Et kyllä vapaa-ajan kalastus on meillä tosi tärkeä, ja mun mielestä sellainen asia, mistä me voitaisiin entisestään niin kuin kehittää sitä ja matkailullisestikin hyödyntää. Sekin vaatii rahaa, se vapaa-ajan kalastuksen kehittäminen. Sitä varmasti on kai tulossa. No, mitä tuosta nyt täysistuntosalista tähän tuli, niin tota, kyllä valtiovarainministerin, tota, ja kyllähän me tiedetään, että tämä taloustilanne on aika haastava, mutta myöskin pitää uskaltaa panostaa oikeanlaisiin asioihin, koska niillä on myöskin pitää nähdä talous myöskin vähän pidemmällä juoksulla, että ei pelkästään siinä, että mitä tänä vuonna säästetään tai seuraavana, vaan että tota, myöskin meillä on edellytykset luoda sitä kasvua sitten tulevaisuuteen. Hyvä, kiitos. No mites Harri, tulit villillä kortilla mukaan, miltä se tuntui näin viime hetkellä hypätä mukaan kovaan joukkoon? No, ammattilaisia, ammattipolitiikkoja, mä olen ihan samaa mieltä kuin arvoisat kansanedustajat myöskin. Vapaa-ajan kalastus, kalastaminen ylipäätään ja kalan nauttiminen kestävältä pohjalta tietysti, niin se tekee hyvää meille kaikille, se on terveellistä, ja ennen kaikkea eduskunnan kalakerhon johtokunnan puolesta sitten heittäydyin mukaan tähän kisaan, ja olihan tässä jännittävää, niin kuin tuossa tuli, kaikki oli vähän totisia, nyt on hymyssä, sun odotellaan täältä pikkuhiljaa, että kuka se voittaja virkamiehenä tässä on, mielellään vaan seuraa sivusta. Kiitos. Mä katsoin sun ilmettä, kun tuli julki, että tähän yksi villillä kortilla mahtuisi mukaan. Tämä oli varmaan pieni velvollisuuden tuntu hypätä viivalla. No ei se kisaileminen koskaan pahasta. Mä oon itse ollut MasterChef-kisassa 2014 ja erilaisissa muissa vastaavan tyyppisissä kilpailuissa, niin kyllä pieni tuota, noi kutsumus tähän oli, ja totta kai ei velvollisuuden yhtä lailla, kun on saanut olla tässä järjestämässä tätä tilaisuutta eduskunnan puolesta, niin ilman muuta heittäydytään. No vielä kun siellä tuomaristo hetken pohtii voittajaa, niin kerropas, miten se eduskunnan kalakerho toimii, minkälaisia kalastajia meillä eduskunnassa on? No meillä on aika paljon harrastetaan viehekalastusta eri puolilla, nyt Kymijoelle on lähdössä tässä kuussa ryhmä. Ollaan aika paljon Särkisalo suunnassa
harrastettu viehekalastusta. Itse harrastan tuossa Helsingin edustalla, Tullisaaren selällä, pyydyskalastusta pääasiassa ja aika menestykselläkin hyvin moninaista. Täytyy sanoa, että kun lähdit siihen vajaa 10 vuotta sitten kalastamaan, niin pyöreän kalan käsittelytaidot oli aika heikot, mutta siinä kun oli sitten kuhafilettä tehnyt satoja, niin kyllä se sitten pikkuhiljaa alkaa luistamaan. Ei ehkä samalla tavalla kuin meillä tämän päivän mestari esittelee tuossa, mutta kuitenkin toivon, että me saadaan kalastuksen pariin ja nimenomaan tähän matkailuun vapaa-ajan kalastuksen pariin lisää harrastajia, että se on ehkä pyrkimys. Kiitos. Hyvä, kiitos. Oliko täällä puheenvuorotoiveita vielä? Oli itse asiassa yksi jäi sanomati, eli silakkakannoista, kun on oltu huolissa myös muutkin kalakannat, niin esimerkiksi ahven, niin myös merimetso- ja hyljekantojen säätely on yksi osa kokonaisuutta. Ei tarkoita, että kaikki tapetaan, mutta niitäkin kannanhoidollisesti niin rajoittaa kannan kasvua. Niin, tämmöisillä loivilla toimenpiteillä, niin kuin täällä jo kollega sanoi. Juuri näin, loivia toimenpiteitä, ei siinäkään niin kuin ääripäähän, mutta se, että huomioidaan kuitenkin kannan kasvut. Hyvä, kiitos. Onko täällä toisella puolella? Mikä se on? Tota pöörien tilanne. Tilanne on kuule päätös tehty. On. Me kerätään nämä vaan. Kiitos. Silakasta tai vapaa-ajan kalastuksesta muuten puheenvuorotoiveita täällä toisella puolella. Jannelle ei anneta mikkiä, sulla on omakin puheenvuoro kohta, mutta onko teillä? No kyllä kotimaisen kalan käytön lisääminen olisi semmoinen, mitä kaikin tavoin tulisi edistää. Et se on tietysti myös niin kun ilmaston näkökulmasta hyvää ruokaa, mutta myös tietysti sitten vielä, jos sitä itse kalastaa, niin siinä on niin kun myös hyvää vapaa-ajan tekemistä. Mä itse asun ja mökkeilen Saimaan rannoilla ja siellä tietysti koko ajan kehitetään myös sellaisia kalanpyydyksiä, mitä voidaan norpan kanssa yhteiselossa rinnakkain tehdä. Ja se on tietysti hirveän tärkeää, että myös noita sisävedet kaloja käytettäisiin enemmän ja myös osittain senkin takia, että sitä kautta ravinnetta saadaan sitten vesistöstä poistettua. Joo, tänään vielä Börje näyttää täällä, miten se lahna perataan, niin sehän on yksi semmoinen hyvin tärkeä kala sisävesissä, jos ottaa ravintokäyttöön. Noista lahnoista, kun mainitsit, että mä oon tuolta Kangasniemen Ruokomäen kylältä ja siellä oli ennen aikaan paljon noita ruukkeja, siis salapolttajia, ne kierti myymässä lahnoja, erikokoisia lahnoja. No ne oli siis niitä pontikan heittäjiä. Joo, kyllä. Mutta Järvi-Suomesta. Mutta on siis tosiaan Järvi-Suomesta ja tämä kalakysymyshän on ollut edellisessä työssä, oli paljon tekemistä erilaisten hankkeiden kanssa ja vuosien varrella paljon yritetty sitä, että sitä järvikalaa saataisiin. Mutta siinä on se dilemma, että kalastajia, ammattikalastajia on vähän, sitten matkat on pitkiä ja sitten taas esimerkiksi julkisen puolen mahdollisuus maksaa siitä, niin on vähän heikko, että se yhtälö on tosi hankala. Että pitää olla jalostajia, pitää olla kalastajia, pitää olla käyttäjiä, jokaisen pitää niin pärjätä sitten siinä. 1,5 miljoonaa vapaa-ajan kalastajaa kuitenkin on, niin siinähän on potentiaalia. Joo, ja ilahduttavasti on tullut myös uudenlaisia helppokäyttöisiä kalatuotteita, koska tietysti myös niin kuin arjen näkökulmasta, niin vaikka toi silakan perkaaminen tuossa sujukin ihan ok, niin se on aika iso homma, että jos me saadaan sellaisia tuotteita, mitä perheenä, niin on helppoja isän laittaa vaan pannulle, niin se edesauttaa tietysti. Ja myös näistä niin sanotuista roskakaloistahan tehdään nyt aivan loistavia tuotteita, ja sitä tarvittaisiin lisää, niin tulisivat vielä paremmin käyttöön ja keittiössä syöntiin. No kyllähän me eletään sikäli hyvää aikaa, että ruoan laittohan on suositumpaa kuin koskaan, mutta kyllä siihen varmaan ollaan valmiita käyttämään aikaa. Mä annan sulle pyörinyt. Kiitos Mika. Nyt seuraa kauan odotettu hetki. Rumpuja pärinää. Ihan vielä, kerrotaan sitten kun voittaja nimi. Elikkä muutama huomio tästä kisasta. Oli tasainen. Että yhtä filettä lukuun ottamatta, josta kuulemma meni verottajalle neljännes, niin filet oli ehjiä, mikä on mun mielestä hyvä saavutus. Ja jälki oli siistiä. Me jouduttiin ihan oikeasti Jaanan kanssa katselemaan, että kenellä ne parhaat fileet oli. Ja otettiin kaikkia asiaan lisäpisteitä antavia yksityiskohtia huomioon. Ja kuitenkin sitten päästiin ratkaisuun. Eli kerrotko, ja nyt tulee tämä ruppuja pärinää, kerrotko Jaana, kuka voitti? No me ollaan päätetty täällä tunnustuksena tyylikkäästä työskentelystä ja kätevästä käsittelystä sekä fileen laadusta
julistamme eduskunnan silakkamestariksi 2023 Saku Nikkasen. Täällä tulee tämmöinen silakkakirja, sillikirja vielä palkinnoksi. Ole hyvä. Haluaisitko sanoa pari sanaa? Kiitos. Totta kai aina kun mahdollisuus on parille sanalle, niin poliitikko sen käyttää. Ensinnäkin kiitos järjestäjille. Aivan loistava, hieno kokemus viimeksi silakan käsittelystä. On pikkasen paljon aikaa. Kiitos kaikille kilpailijoille oikein. Rehdistä ja reippaasta kilpailuhengestä ja tosiaan silakan pyyntiin, niin tässä sai itse sellaisen niin kuin saanut uuden kimmokkeen. Ollaan perheen kanssa aloitettu veneilyharrastusta ja tämä kirja saa tietysti veneestä erityisesti paikan ja myöskin sitten kalapakki, niin kyllä tästä täytyy silakkalitka ilman muuta sitten hommata, eli ensi kesänä tulee meidän perheelle sitä pidettä sitten. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon teille. Kiitos. Isot onnittelut Sakulle, ja ei tämä tähän vielä pääty. Me haluttiin tuomaristona myös myöntää kaksi kunniamainintaa. Toinen niistä tulee Kristalle. Hienosta tuloksesta ja työskentelystä. Ja toinen kunniamaininta ehdottomasti meidän rohkealle kalankäsittelijä Vesa Kalliolle, joka elämänsä ensimmäistä kertaa käsitteli ylipäänsä kalaa saadikka silakkaa. Ja kiitos kaikille osallistujille. Tämä oli jälleen miellyttävä perinteinen eduskunnan silakkamestari kisa, toivottavasti tapaamme myös seuraavassa kisassa. Saadaanko kaikki kisat tälle puolelle tähän, niin otetaan yhteiskuva. Mä laitan tämän vähän kuvia. Kiitos. Jäädäänkö mekin tänne? Joo, olkaa vaan mekin siellä. Tässä tullaan aika hyvä. Tuohon sivulle noin kuvia. Silakkamestari. Okei. Me ollaankin tässä välissä. No niin, sitten sanokaa. Silakka. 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 Uikko. Hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia. Niin kuin kerroin, niin tälläkin kertaa saatiin kisa tehtyä. Niin kuin tähänkin asti. Joo, hienoa. Mistä tulit? Käydään, me katselemme, mitä täällä on. Joo, kohta. Joo. Käydään. Kiitoksia. Kiitos. Kuvia saa sitten jaajan kautta myönnettäisiin. Meidän pitää ottaa tuo perinteinen silakkamestarin yhteiskuva. Joo. Niin. Heti on pieni. Joo. Joo. Joo, mä ajattelin nyt tästä kun hetken aikaa tätä vähän tutustut tilanteeseen, mutta sitten kun menee tuonne täysistuntosaliin, niin täytyy mennä diplomi pysty sinne vähän tuuletelle. Mitä? Kiitos. Yksi. Mä otan sit vielä pystyyn. Kiitos. Joo, sehän on nyt hyvä, kun se on silakan pyynti yleiskalastusoikeudessa, niin sinne vaan siimaa ja koukkuja. Ja kyllä, kyllä. Kiitos, että tässä vaiheessa mahtavista järjestelmistä taas. Tontti Salosta. Joo. Kyllä, kyllä. No. Ja paljon varmaan yhteisiä tuttuja itse asiassa. Muistan ainakin, että oli tuon Blomqvistin Ville Matin, mun ja lapsuuden kavereita, ja sitten semmoinen Toivosen Olli, kun noita vesistökunnostuksia tekee. Joo, kyllä, kyllä. Ja sitten Mäkysethän on vanha. Ah, niin, Esa ja Saku. Joo, sitten toi Teppo ja... Joo, totta kai. On Mäkysten isä joskus hakenut meidät paarista poliisia. No niin, mä tulitte Mauri. Tulitte sitten Maurin kanssa niin virkakyydillä. Joo, kerran on tultu. Joo, joo, kyllä, kyllä. Joo. Onnittelut. Hei, kiitos, oli kiitos, hieno, hieno. Kiitos, tää oli oikein. Katsotaan vaikka oppaita ensin. Joo. Sieltä alustaa. Joo.
Täällä on kalastusopas kollegoita. Millä asialla ja minkä tyyppistä toimintaa? Kiitos. Me ollaan kertomassa meille tärkeistä asioista täällä eduskunnassa. Eli meillä on erinäköisiä osa-alueita, mitkä nähdään oleellisiksi. Eli lainsäädännön osalta siellä on sellaisia asioita, joilla pystyttäisiin vaikuttamaan kalakantoihin ja siihen, että olisi kalastusmahdollisuus vähän kattavammin. Eli periaatteessa tämmöiset isot rauhoitusalueet pystyttäisiin välttämään, kun meillä olisi keino säännellä sitä rauhoitusta myöskin kalalajeittain tietyllä alueella. Ja sitten ylämittaa alamittarajoituksia, varsinkin etelässä kovan kalastuspaineen alueella. Saattaisi olla aiheellista miettiä ylämittoja ja alamittoja. Sitten meillä on erilaisia muita seikkoja tässä mukana tässä listalla, mikä meillä on tänne kansanedustajille jätetty. Eli sieltä löytyy muun muassa sitten tämä virkeseteliasia, joka nousi tuolla ministeri Essayahin puheessakin esille. Eli virkesetelin käyttäminen kalastuspalveluiden ostossa. Ja sitten meillä on näitä esimerkiksi kuhan alamittaan liittyviä asioita kalastusasetuksen puolella. Olisi varsin toivottavaa, että kuhan alamittaa nostettaisiin 45 senttiä sen takia, että silloin sillä olisi kutukierroksia useampia kappaleita sillä kalalla ennen kuin se päätyy sitten mahdollisesti pyydykseen. Eli te olette tuomassa tavallaan eduskuntaan kalastusoppaiden ääni, mitkä olette erittäin tärkeässä asemassa kalastusmatkailua ajatellen. Kyllä, nimenomaan. Ja näillä seikoilla, mitä tässä on nostettu esille, niin näillä me nähdään, että me voitaisiin edelleen kehittää ja parantaa kalastusmatkailun olosuhteita Suomessa. Ja siihen liittyy sitten itse asiassa tuolla meidän listalla sitten nämä erinäköiset kalastusmatkailukehittämishankkeeseen liittyviä tämmöisiä parannusehdotuksia. Siellä on tämä ylipäätään virtavesien kunnostus. Sitten siellä on tämmöiset sanotaan, että rannikkokalastukseen liittyviä asioita, joita pitäisi saattaa kuntoon, jotta pystyttäisiin varmistamaan se, että myöskin jokivarressa toimivat oppaat pystyisi toimimaan tehokkaammin ja paremmin. Eli täyttämään tavallaan semmoisen kansainvälisen asiakkaan vaatimustason. Ja sitten meillä on ihan tuommoisia simppeleitä hallinnollisia asioita. Olisi erittäin oleellista, että kun kalastusopas Kilta kuitenkin kohtuullisen nuorena toimijana alueella sai tässä muutama vuosi takaperin tämän valtakunnallisen kalatalousalueen järjestön statuksen, eli nyt meillä on mahdollisuus päästä jo kalatalousalueiden yleiskokouksiin äänivaltaisena jäsenenä, niin tavoite olisi tietysti se, että sinne saataisiin sinne kalatalousalueiden hallitukseen paremmin porukkaa vielä. Ja sen lisäksi sitten päästäisiin osallisiksi myöskin näistä kalatalouden kehittämiseen liittyvistä rahoitusmahdollisuuksista, mikä tarjoaisi meillä taas sitten sen, että jos me järjestönä saataisiin valtion tukea siihen, niin me pystyttäisiin edelleen kehittämään oppaiden toimintaa paremmin. Hyvä, kiitos. Kiitos. Sitten mennään tuonne, täällä on Suomen luonnonsuojeluliitto. Kemioista alkuperäistä. Tämä on ihan sairaan hieno. Siis kemioishan on se, että... Kemiokinhan on varattu totta kai. Markku, kerro tästä mitä? Erittäin hienosta niin. Kartasta, mikä teillä tässä Suomen luonnonsuojeluliiton osastolla näkyy. Joo, siis luonnonsuojeluliitto on työstänyt kartan, josta näkyy periaatteessa kaikki Suomen voimalat, vesivoimalat. Josta sitten klikkaamalla, siis tästä näkyy vesistökartta pohjalla. Mitä lausunut siitä jotain? Värikoodit on, että toi keltainen on suurvoimalat ja oranssit on semmoisia keskikokoisia ja sitten noi ihan tummanpunaiset on pienivoimaloita. Eli klikkaamalla yksittäistä voimalaa näkyy voimalan teho ja sitten onko siinä kalavelvoitetta, kalatalousvelvoitetta vai ei. Ja sitten kun klikkaa niitä, varsinkin niitä pienvoimaloita, niin eipä ole mitään velvoitteita. Ei mitään, siis ne on nolla velvoitteita. Ja tällä hetkellä eduskunnassa on lopultakin 7 vuoden ponnistuksen jälkeen
jonka ponnistuksen ja aikaansaavat SVK, WWF ja Luonnonsuojeluliitto 7 vuotta sitten, että voisiko vesilaki muuttaa, että saisi kaikki Suomen voimalajien kalatalousvelvoitteen, että jälkikäteenkin voitaisiin siihen saada vaikka kalatien. Nyt on lakiesitys eduskunnassa käsiteltävänä, ja jos nämä nollavelvoitevoimalat, niitä on siis 50, jotkut laskevat 140kin, riippuu tehosta, niin johon jälkikäteen voitaisiin se kalatalousvelvoite määrätä, jolloin ELY-keskus voisi pistää niihin kalat ja pakoon. Tämä on iso juttu. Näyttää hyvin sen kokonaan. Niin se, mihin nyt olisi se sierilä. Puhutaan lukumäärä, mutta tuohon kun ne lykkää kartalle, niin tuosta saa aika hyvän hahmotuksen. Otas Virpi, Suomennossa, pienemmässä koko Suomi siihen nyt. Ihan supista se sieltä. Vedä se ihan... Oliko meillä patoja Suomessa? No, aika hyvä kuva kyllä. Aika merkittävä rooli tässä kuvassa, mutta tästä kun vähän zoomataan. Eli ne on kaikki, on siis patoja. Ne on kaikki patoja, tietysti joo. Ne peittää hyvin ton kartan, mutta kyllä tostakin kun zoomaa vähän lähemmäksi, niin kyllä siellä noin missä menee joki, niin näkee, että siellä noita laatikoita on. Joo. Siis tämän lisäksi on tietysti paljon muitakin patoja, niin, voimalaparot vasta. Niin. Kaikkia muita nousuesteitä on sitten vaikka kuinka paljon. Näin on. Et kyllä tämä on lähes totaalisti rakennettu meidän Suomen vesistä. Joo, hyvä, kiitos. Nyt taitaa olla eduskunnan kalakerhon puheenjohtajan kokoomuksen kansanedustaja Janne Heikkisen tervehdys. Hän on tuolla. Ei tämä ole ihan niin kuin sitä. Et jos se meneekin niin pitkälle, että se ei ole syyttäjä, se tekee sieltä. Se käsittää, että kyllä se vapauttaa. Niin. Uskoa siitä, että on minkäänlaista valtaa. Meneekö sinä vetämään nyt terve? Sen aikataulun. No joo, selvä. Joo. Tuolla on tästä nimittäin loppu patteri, se Harri katsoo. Toi pitäisi olla päällä. Palaamme ehkä tähän ja sitten on loppuun. Ai. Älä vielä ole. Jatka oli heti tuolla niin systeemin. Tästä loppuu kato patteri nyt tästä. Ja sitten tuo Janne pitää sinut puhelinnassa. Onko tämä toimiiko tämä? Se toimii siinä. Mikko, saako tähän voimaa? Toinen, okei. Okay. Ehkä mä pidin tää kukkua. Joo. Ja toi pitäis päätä. Ja nyt sulla aika, niin jatketaan. Kalapäivien osallistujat, eduskunnan kalakerhon puheenjohtaja Janne Heikkisen tervehdys. Hyvää päivää kaikille ja oikein hyvää eduskunnan kalapäivää jokaiselle. Meillä on hieno perinne täällä eduskunnassa, että saadaan keskustella meille kaikille tärkeästä ja rakkaasta aiheesta, eli kaloista ja kalastuksesta ja sen ympärillä olevasta koko ekosysteemistä. Kalastuksella on suomalaisille aivan erityinen merkitys, ja se näkyy myös täällä eduskunnassa. Kansanedustajien keskuudessa kalat ja kalastus on aivan jokapäiväinen, joka viikkoinen keskusteluaihe. Ajoittain se tietysti näkyy
isoina keskusteluaiheena esimerkiksi Itämeripolitiikasta tai meidän virtavesistä tai sisävesistä laajemminkin. Ja hyvin tyypillistä on se, että kun kansanedustajien kollegoiden kanssa täällä keskustelee, niin ei suinkaan kansanedustajat sano, että heidän vuoden kohokohtansa on nuo täysistunnot ja kyselytunnit, vaan yleensä se on kyllä lasten ja lastenlasten kanssa vietetty aika tuolla järvien ja meren rannalla sitten ongella. Eli se kertoo sitä arvomaailmaa, mitä kansanedustajat usein elämältään myös toivoo. Ja tämä näkyy sitten hyvin laajalti eduskunnan keskusteluissa muutoinkin. Kun pohditaan vaikkapa kesälomasuunnitelmia, niin aika usein siinä tulee nostaneeksi kollegat sen esiin, että kumpa tässä pääsisi mökille jo ja vesien ja kalojen äärelle. Eli kalastuksella on hirveän tärkeä tämmöinen yhtenäiskulttuurin vaikutuskin myös täällä eduskunnassa. Ja tietysti me pyritään kaikki täällä tekemään parhaita lopputuloksia suomalaisen kalan arvostukseen ja kalastuskulttuurin jatkumiseen ja vesien, puhtaiden vesien ja virtaavien vesien puolesta. Ja tätä työtä täällä halutaan jatkaa. Meillä eduskunnan kalakerho tosiaan tekee vuosittain yhteisen matkan. Tänä vuonna mennään tuonne Kymijoelle, joka on tietysti äärimmäisen kiinnostava kohde Suomenlahden lohen näkökulmasta. Siellä tehdään juuri tänä vuonna arvokasta työtä Suomenlahden lohen kudun edistämiseksi ja sen lajin edelleen kehittämiseksi. Ja tässä eduskunnan kalakerho on tänä vuonna sitten myös mukana. Aikaisempina vuosina ollaan tehty toki tuonne Saaristomerelle ja muuallekin matkoja pääasiassa valkolihasten kalojen perässä, hauen, kuhan, ahvenen perässä. Ja nämä itse asiassa onkin eurooppalaisittainkin nopeammin kasvavia kalastusmatkailun muotoja. Nimenomaan kalastuksella on myös kaupallista arvoa, paitsi sillä on meille tunnearvoa ja kulttuurista arvoa, niin me tunnistetaan eduskunnassa se, että kaloilla ja kalastusmatkailulla, turismilla on myös kansantaloudellista merkitystä. Ja sen takia ei ole aivan yksinkertainenkaan kysymys, että kuka saa pyytää kalaa, missä sitä pyydetään ja niin edelleen. Ja tästä syystä se nousee aika usein täällä eduskunnassakin kipakkaan keskusteluun, kuten tänä syksynä. Mutta todella hienoa, että meitä on näin iso joukko täällä kalastuksen ja kalojen vesistöjen ystäviä. Ja toivotan oikein hyvää kalapäivää teille kaikille eduskunnan kalakerhon puolesta. Kiitos. Jatketaan vielä. Joo, niin kierros jatkuu. Tuolla Matti odottaa jo innokkaana. No Matti, WWF:n kuumimmat kuulumiset ja terveiset eduskunnan kalapäivillä. No silakkahan on puhuttanut tänä syksynä. Jonkun verran työllistänyt meitäkin tietysti. Ja vaikea tilanne. Itämeren ekosysteemi muuttuu, ravintoverkot muuttuu ja miten siihen pitäisi toimia, miten pitäisi reagoida. Ja kyllä se määlääke on se, että kasvatetaan silakkakantoja sinne niin kuin reilusti nykyisten tavoitetasojen yläpuolelle, niin sitten meillä on myös paremmat mahdollisuudet sitä hyödyntää monella eri tavalla, eikä tarvitse alkaa komission kanssa tinkaamaan myöskään näistä juridisista tulkinnoista. Mutta samaan aikaan myös sitä joka suunnasta levitetään sitä tietoa, että silakkaa pitäisi syödä kansalaisten enemmän, niin sekin on kai kuitenkin tärkeä asia. On. Ja sehän tässä niin kuin nykytilanteessa onkin vähän hankala ja ristiriitainen, että kuitenkin se elintarvikekäyttö, silakan elintarvikekäyttö on hyvin pientä Suomessa. Eikä se yhtään itse asiassa edistä sitä silakan tilannetta, jos me nyt ihan 1-2 yllättäen lopetettaisiin se vähänenkin syöminen niin. Päinvastoin. No paljon... Itse asiassa nyt olisi se momentum just, että meidän pitäisi miettiä tätä kokonaisuutta vähän uusiksi ja miettiä, että miten me saataisiin sitä enemmän elintarvikekäyttöä. No, kuinka paljon sitä nyt siis menee rehuksi, kun siitäkin tuntuu olevan lukuista erilaista tietoa? No kyllä kalajauhoksi ja kalaöljyksi menee semmoinen 70%, vähän reilu 70%. Tämä on vaikea oikeastaan sanoa, kun tämä tilanne on muuttunut niin radikaalisti nyt ihan niin kuin sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana on tapahtunut ihan valtava muutos siinä silakan käyttötavuissa. Et tosiaan 10 vuotta sitten oltiin vielä siinä tilanteessa, että iso osa meni suoraan minkin rehuksi. Sen jälkeen Suomeen on perustettu kalajauhotehtaita. Sitä alettu silakkaa käyttää sitten kalan kasvatuksen rehuna, mikä sekin on tietysti askel parempaan suuntaan. Ja nyt vielä enemmän ollut sitten ihan tässä viime vuosina, niin
itse asiassa isojakin panostuksia siihen elintarvikekäytön lisäämiseen ja nimenomaan sen niin kuin silakan jalostusasteen kasvattamiseen, että siitä saataisiin semmoista tuotetta, mitä me sitten helposti pystytään arjessakin käyttämään. Niin, eli se on se silakan syönti suoraan, sitten sitä menee turkistarhoille jonkun verran ja sitten sitä menee rehuksi, josta se sitten esimerkiksi kirjolohen muodossa palautuu meidän ihmisravinnoksi, koska kirjolohihan mun ymmärtääkseni kasvattaa koko ajan suosiotaan samaan aikaan, kun Norjan lohta pyritään välttämään. Näin just, joo. Ja nythän viime vuodet Suomessa ja myöskin Ruotsissa kasvatettu kirjolohi, niin sehän on kasvanut aika pitkälti silakalla ja kilohailla. Et sillä on tietysti omat hyvät vaikutuksensa myöskin, joo, jos sitä Itämeren kalan kasvatuksessa pystytään käyttämään sitä niin kuin Itämerestä tulevaa kalaa. Sitten ihan lyhyesti muutama sana kaikille vapaiden virtojen ystäville. WWF on isosti mukana vapauttamassa virtoja Hiitolanjoki. Nyt on puhuttu paljon palokoskien vapauttamisesta. Mikä on tilanne muutamalla lauseella? Vauhti kiihtyy. Se on se tilanne. No niin, mahtavaa. Kiitos. Kiitos. Missä Olli? Missä Olli? Olli on, no hän on tuolla nyt varattuna, mutta täällä on sitten metsähallitus. Otetaan metsähallitus. Joo. Kysy ensin, saako jututtaa. Piti keskeyttää lausetta, siellä on niin kiihkeät keskustelut käynnissä. Saadaanko jututtaa? Meillä on YouTube-video. Minkälaisissa kantimissa on suomalainen erävalvonta? Mitä terveisiä eduskuntaan? No, eduskuntaan terveisiä, että erävalvontalain muutokset, jotka on tuossa maa- ja metsätalousministeriössä, niin toivotaan totta kai, että ne menee läpi. Siinä se on niin kuin päällimmäinen. Mitkä siellä on keskeisimmät kysymykset? No, keskeisin kysymys ei liippa kalastusta. Metästyslain saaliintarkastusoikeus on keskeisin kysymys. Että pystyttäisiin valvomaan metästyksessä pyyntikiintiöitä, mitkä on lupaehdossa, rauhoitettujen lajien metästymistä ja metästysaikojen noudattamista. Nykyisillä toimivaltuuksilla niin ei pystytä tekemään, mutta kalastuksen puolella saaliintarkastusoikeus on jo jonkun vuoden siellä ollut. Että siinä pystytään jo saalista tarkastamaan. Sieltä on Mitä se saaliintarkastusoikeus tarkoittaa? Saadaan katsoa kalastajan pussiin, että mitä käytännössä siellä... Käytännössä saadaan katsoa kalastajan se reppu ja mitä hän kantaa mukaan. Joo. Tuskin tulisi niin kuin rutiinityökaluksi, mutta sitten jos herää epäilys, niin voitaisiin semmoistakin tarkastusoikeutta. No, mitä mieltä olet siitä, onko... Teillä valvontaa riittävästi resursseja. Kaikkialta aina kuuluu se, että kun koskaan ei lupia kukaan kysy. Niin, no, tietenkin jos multa kysytään, niin nyt ei ole. Että erätarkastajien toimintahan rahoitetaan niin kuin valtion budjettirahoilla. Karkeasti 1,9 miljoonaa euroa vuosia. Sillä saa tällä hetkellä 11 vakituista ja 2 määräaikaista erätarkastajia. Alueethan on valtavia, että tästä kun katsoo Suomen karttaa, niin karkeasti yksi erätarkastaja kattaa tuommoisen alueen. Joo. Onko se Liimatainen vielä siellä? Liimatainen. Ja hän on tehokas. Kysynyt multa hirviluvat, ties kuinka monta kertaa. Kyllä. Joo. Joo. Mutta sitten täällä etelämässä kun tullaan, niin valtion alueita on tietenkin vähemmän ja siellä iso osa siitä työajasta menee siirtymiseen sitten sinne valvonta-alueelle. Mm. Mutta erätarkastajat tekee jaksotyötä. Se on 114 vähän reilu tuntia per 3 viikkoa. Ja en ole tehnyt tutkimusta, mutta aika iso osa siitä niin kuin istutaan autoratissa ja siirrytään. Niin. Menee matkoihin paljon. Niin. Mutta että tuossa on noita tilastoja vähän. Että karkeasti metästyskalastus on ne pääjutut, mitä valvotaan. Nyt ollaan niin kuin keskellä metästyksen valvonnan kiivainta sesonkia. Hirven metästys on pyörähtänyt täydellä voimalla käyntiin. Toki veetkin on vielä auki, niin kuin
No tuolta kun lähdin aamulla, niin oli jo Lahti jäässä, Liminan okay. Lahti, mutta joo. Siitä kun alaspäin tuli, niin näytti olevan veet vielä auki. Kalastuksen valvonnassakin on vielä kuitenkin sarkaa kynnettävänä. Täällähän on vasta kuumin haukikausi alkamassa. Suurhauen pyynti. Kyllä, kyllä. Kiitos. Kiitoksia. Siellä voisi olla Janne. Tai toi Janne vieressä toi Jaana. Jaana toi sitten Olli. Olli on yhdessä. Joo. Oletko syönyt tarpeeksi tota? Oon, mä oon syönyt kalaa tänään niin, että tota, että hirvittää. No nyt saanut kansanedustaja Haavi. Jaana, tuu sanoa pari sanaa. Vapaa-ajan kalastajien terveiset eduskunnalle. Miksi minkälaisella viestillä olette liikkeellä? No mehän halutaan tietysti, että hyvää luotoharrastusta tuetaan mahdollisimman laajalla rintamalla. Pidetään huolta sekä kalavesistä että kalastusharrastuksesta. Onko se vaikea paikka teille vakuutella nuo edustajat vai ymmärtääkö ne sitä? Osahan ymmärtää erinomaisesti ja osa vaatii sitten pikkasen enemmän perusteluja. Niin, tässä ainakin ne, ketkä täällä on tänään käynyt kalapäivillä, niin olleet ihan positiivisin mielin liikkeellä. Kyllä. Voi olla, että ne, jotka ei ymmärrä, ei sitten tuu. Niin, näin mäkin epäilen, koska täällä on ollut erittäin positiivinen ja myönteinen henki koko harrastukselle ja kalakannoille, mikä on tietenkin tosi hyvä juttu meidän kannalta. Mutta jos niin kun me tiedetään, että kalastuksella on valtavan hyviä henkisiä vaikutuksia ihmisiin, ja sitten vapaa-ajan kalastusta harrastaa niinkin pieni joukko kuin 1,5 miljoonaa, niin onhan sillä tosi iso merkitys myös, kun puhutaan siitä, että kotimaista kalaa pitäisi saada ruokapöytään. Kyllä. Vaikka kuinka haluaisimme kaupallista kalastusta tukea, niin ei nekään yksin pärjää. Ei, ja muistetaan se, että 70% suomalaisten ruokapöydässä syödystä kalasta on itse pyydetty. Niin, eli sen ymmärtää, minkä takia sitä halutaan turvata. Niin, kyllä. Minkälaisista summista puhutaan, että sä olet Jaana tyytyväinen? Isoista. Niin. Mitä kaikkea, sillä rahalla, mitä tuolta saadaan, niin tehdään? Sillähän pyöritetään tietenkin koko vapaa-ajan kalastusharrastuksen neuvonta, ja nyt varsinkin kun muuttuu nämä säädökset ja lait, nytkin vuodenvaihteessa tulee muutoksia, niin vaaditaan tietysti erityistä satsausta näihin neuvontoihin, että saadaan se viesti perille vapaa-ajan kalastajilla, että he tietävät, miten toimitaan ja mitä tehdään. Ja osittain tästä syystä esimerkiksi täällä lanseerataan toimii kalastajaetiketti tuolla meidän standilla ja siihen liittyen on nostettu näitä asioita esiin. Ja yhtäläisesti se rahoitus on tärkeää, että saadaan sitten huolehdittua niistä meidän kalavesistä. Joo. Ja sitten junioritoiminta teillä on ollut aina isossa roolissa. Kyllä. Ja haukitehdas. Kyllä, meillä on nuoria. Tavoitetaan vuosittain yli 40 000 meidän toiminnan kautta. Järjestetään leirejä, kerhoja. Plus viedään sitten ihan kalaan. Sen lisäksi on haukitehdastoimintaa, eli sitä kalavesien hoitoa ja se monenlaista muuta. Nykyään on aika paljon matalan kynnysten aikuisten kalastusharrastustoimintaa ja muun muassa mimmeille omaa Mimmit kalastaa-hankkeen kautta naisille ja tytöille suunnattua kalastusharrastustoimintaa ja erilaisia tapahtumia ympäri Suomen. Ja ne on ollut tosi suosittuja. Me ollaan viety jo 800 mimmiä kalaan tässä ja järjestetty satoja eri tapahtumia. Se ei ole pelkkää ukkojen hommaa. Ei. Me halutaan tasapainottaa tätä harrastuskuvastoa myös mediassa kuin sitten itse tapahtumissa, että saadaan enemmän naisia ja tyttöjä mukaan harrastukseen ja myös näkyville. Kyllähän niitä harrastaa, mutta se, että ne ei hirveästi näy missään. Niin, kyllä. Joo, kiitos. Kiitti. Joo, me varmaan päätellään tätä liveä tänne, eikö näin? Joo. Ruvetaan syömään kalaa. Ruvetaan, mä aion ottaa pikaleivän vielä. Ota ihmeessä, ota kaksi.